Minkä mä haluun kertoa, että ei mitään unelmaa ja vähän persaa. Se yhden laulu, se mikä meni silleen Mä en tajua sitä, mitä sä sit meinasit. Niin, joo. Oikeesti. Terve. Tuloa. Skarppi. Vanhempain. Iltaan. Mun mielestä suurin osa nuorista tietää huolestuttavan vähän alkoholista. Mun mielestä aikuiset ei tajua, kuinka paljon yläasteelaisilla nuorilla on mielenkiintoa ja paineita alkoholikohtaa. Mun mielestä juominen on täysin turhaa. Mun mielestä aikuiset ei puhu tarpeeksi alkoholista niiden lasten kanssa. Tuu juttele meidän kanssa alkoholista ja nuorten juomisesta. Kerromme mielipiteen. Keskustelemme kanssamme. Vastaamme kysymyksiin. Esitämme nuorten näkökantoja. Olemme puhuneet alkoholista myös sinun lapsesi kanssa. Me teemme Suomen tulevaisuudesta selvemmän. Skarppi!